Mä sanoisin, että ei oo. Sen verran iso kaveri kumminkin. Se koira on nyt tota, ei välttämättä sinne kannata. No en välttämättä, että porissa sen verran aikaista ryhmää, niin ehkä viitti. Luultavasti. Toivotaan. Parta ei meikä vahvuusalue nimittäin. No on se kyllä, että jätkät tietää vähän paremmin tätä maailmaa kuin minä, niin tulee joku vähän semmosia pieniä vinkkejä, mitä itse tajus kyllä oivalta, että se on kyllä. Ei se tietysti, ei se mukavaa, että siellä on monta hyvää friendiä, niin tota, ikävä katsoa sitä, että toivotaan, että suunta kääntyy. Tota, kysyin vähän joutuu tota, välillä itse virkistäytyy, kun ei täällä tapahdu kumisihan niin paljon kuin Porissa. Että. Kyllä se elämä on tuonut muutoksia. Jos voi sanoa kaksi asiaa Porista, niin ne on Dingo ja SR. Että kyllä se on pakko vastata Dingo. No varmaan se, että mitä itse ajattelen, niin on tää siihen nähdä aika samanlaista, mitä kumminkin Suomessa. Että arki pyörii aika samaa ympärillä, treenit ja pelit ja sit vähän lepoa. Niin ei siinä paljon siitä muuta, että se on ehkä eniten tullut itselle yllätyksenä. Että ei siinä niin iso ero ole. Onnistu. En mä viitti antaa sitä, mut onnistu. On. Ei vieläkään saatu perille sitä. Kyllä se ehkä joku päivä tässä vielä. Nyt jos ne ei edes voita yrittää sitä välttämättä. Puoleen väliin ne pystyy sanomaan, mutta sitten siinä. Tarpeeksi? Ei. Ei, en oo mikään vähän penkin vetää, niin en anna tulosta tähän. No on se aika iso, että itse se on kumminkin pelannut, niin pystyy antaa semmosia vinkkejä ihan pelaajan näkökulmastakin. Kyllä mulla on, että mä en suutu kauhean helposti. Faija saattaa vähän väliin kärähtää. Oma lemppari on Aleksander Barkov. Ehdottomasti, että se on tosi taitava jätkä ja kiva seurata vierestä. Jaagerin kypärä ehdottomasti. On se aika legenda. Erik Haulalta vai? Mitäs? Sieltä voisi varmaan kysyä ihan Ja sitten kysyisi ihan lempiruokaa ja lempitekeminen vapaa-ajalla varmaan hyvä kysymys.